Hellurei ja hellät tunteet. Mä nyt ajattelin kuitenkin tälleen videomuodossa jatkaa tätä aihetta, mistä mä jo aikaisemmin tänne laitoin Facebookiin sen videopätkän ja kerron, että aion tehdä blogiin postauksen aiheesta ruoka ja muutenkin nämä ruokakuviot yleensäkin. Elikkä multahan vieläkin joskus silloin tällöin kysytään vinkkejä laihduttamiseen liittyvistä asioista. Edelleenkään en ole mikään asiantuntija, mulla ei ole minkäännäköistä koulutusta mihinkään ruokavaliojuttuihin eikä liikuntaan liittyviä juttuja näin. Ihan vaan tämmönen harrastelija olen siis, niin kuin varmaan aika moni tietääkin. Jonkun verran on kysytty jopa saliohjelmia tai niin kuin vinkkejä salille ja sitten näitä ruokavaliojuttuja, mutta enhän mä niitä tosiaankaan osaa silloin tehdä, vaikka kyllä nyt toki jotakin niistä ymmärrän jo tässä sitten. Mutta semmosia ihan niinku yleisiä vinkkejä nyt osaan toki antaa. Ja naapurilapset kiljuu niin, että kuuluu varmaan tässä videollakin sitten, mutta ei se haittaa. Niin itse on tosiaan huomannut tässä vuosien aikana semmoisen jutun, ja siis lukenutkin tuolta, kun paljon luen juttuja ja tutkin ja otan selvää asioista, niin se tärkein juttu siinä laihuttamisessa, niin kuin varmasti taas sitten näillä tyypeillä, jotka kasvattaa niin kuin massaa, sitä lihasmassaa nimenomaan. No miksipä tietenkin ne, jotka kasvattaa sitä rasvamassaa sitten mahdollisesti, mutta kuitenkin, niin se kaikista tärkein on se ruoka. Elikkä, niin, ruoka on se varmasti tärkein juttu. Tietysti laihuttamisessa se liikunta, mulla lähtee kohta äänikin varmaan taas, mutta niin, se liikunta on myös tärkeä ja lepo on tärkeä, mutta se ruoka on se tärkein ymmärtääkseni. Ja on itsekin niinku huomannut, että se on tosi tärkeä. Elikkä syödä pitää ja aika paljonkin. Mutta sehän se ratkaisee, että mitä sä syöt. Eikä mitä sä sinne kituun siis pistät. Niin se on se, mikä sitten niinku vaikuttaa aika paljon. Ja tietystikin varmaan kaikille, jotka on laihduttanut joskus, niin on tuttua se, että se ruokavalio sisältää paljon niitä kasviksia. Ja sitten siellä on sitä vähän rasvasta lihaa ja sitten siellä on sitä riisiä ja ehkä perunaa ja pastaakin on ja sitten sitä rahkaa ja raajuustoa ja niin poispäin. Ja nykyään on hirveän suosittuja kaikki nämä FitFarmin ja Bodycampin tämmöiset nämä ohjelmat, mitä pystyy sitten ihan niin kuin internetin kautta tilaamaan. Itsekin olen ollut mukana superdietissä ja sittenhän mulla oli silloin viime syksynä se Miss Fitness-homma, mikä meni tosiaan ihan pyllylleen. Siitähän mä oon jotain kirjoitellutkin blogiin puolelle, että se nyt ei oikeasti mennyt niin kuin elokuvissa. Tokihan mulla on tallella kaikki matsku vielä täällä koneella. Että siellä ne on. En tiedä, aionko niitä koskaan käyttää, mutta siellä ne on tallessa. Niin niissähän on sitten aina tosi hyvin annettu niinku tarkat ohjeet siitä, mitä sä saat syödä. Tokihan tietenkin, jos sulle personal trainer tekee ruokavalio-ohjelman, niin siellä on ihan samalla lailla sitten listattu grammalleen ja millilleen kaikki, mitä sä saat kurkusta alas laittaa päivän aikana. Niin hommahan on sitten aika yksinkertaista silloin, kun miettii, että sulle vaan annetaan niinku ne ruokaohjeet ja sä sitten niinku syöt vaan ne, mitä siellä lukee, etkä yhtään yli, etkä myöskään ali. Se on kans niinku tärkeää, että syö kaikki, mitä siellä sanotaan. No, joo. On se helppoa toki, syödä se, mitä siellä sanotaan, mutta kyllä mä sen niinku ymmärrän ja olen sen itsekin huomannut, että ei se nyt oikeasti välttämättä ole niin helppoa, kun jos tulee vaikka nälkä ja näin.
No joo, mutta eipä siitä sen enempää. Mutta sitten päästään siihen, mitä mä tuossa aikaisemmin hehkutin, että kun se on niin mahtavaa ja kätevää tehdä ne ruuat valmiiksi. Kun tämä meidän ihmisten arki on nykyään jostain kumman syystä niin hirveän kiireistä ja semmoista hektistä. Kaikilla on tonne omat kiireet ja tälleen. Ja näin, jollakin voi olla lapsia ja hirveästi harrastuksia ja töitä ja mitä nyt onkaan. Niin semmoinen suunnitelmallisuus kaikissa asioissa ja varsinkin niin kuin niiden syömisten suunnittelussa on tosi tärkeä. Ja se on itsellä ainakin mulla semmonen, että jos mä en ole oikeasti tehnyt niitä ruokia valmiiksi tuonne kaappiin, enkä suunnitellut yhtään mitä mä syön, vaikka tyyli seuraavan viikon aikana, niin voinpa kertoa, että sitä hommasta ei tule hevon huttuakaan, että se niinku aivan menee niinku pyllylleen se homma sitten. Kun sitä monesti tulee nälkäisenä sitten tuolta töistä. No ei nyt välttämättä aina, mutta silloin ainakin kun just oli kouluakin vielä, niin ylipäätään kun tuolta kyliltä kotia tuli sitten siellä silloin iltapäivällä, niin monesti se nälkä oli jo sitten päässyt siinä vähän tulemaan ja muutenkin se ruoka-aika siinä, niin jos ei sitä ruokaa ole oikeasti valmiina tuolla kaapissa, sitä annosta, siellä jääkaapissa tai pakastimessa, sitä pönikkää, niin siinä sitten voi vähän kiristää, kun sitä ruokaa rupeaa tekemään sitten siinä vaiheessa, kun se nälkä on jo päässyt tulemaan. Ei se nyt välttämättä ole niinkään. Että voihan se olla, että sä saat sen ruoan siinä tehtyä, jos sä kerkiät tavallaan hyvissä ajoin sitä ruokaa tekemään. Mutta jos tosiaan on semmoinen vähän kiireisempi ihminen ja aikataulutettua se elämä sitten vähän, niin ja Fridakin jo tuhahti tuolla taavissa aika muista kakkaa, mitä mä tässä selitän. Niin onhan se toki helppoa sitten, kun se ruoka on siellä valmiina sua oottamasta, niin sä vaan veät sieltä pöntöstä sen naamaa, mitä siellä on, kun sä oot sinne, mitä on ne kaikki ruoat. Mitäköhän mä nyt vielä selittäisin, että olisi mahdollisimman sekaava tää video. No sitten se ruoan valmistushomma. Niin itse teen yleensä about viikoksi tai 4 päiväksi suunnilleen niin valmiiksi niitä ruokia. Niin hyvikö mä näytän vähän tämmöiselle ällölle. Niin, teen niitä ruokia tosiaan valmiiksi sitten useammalle päivälle eteenpäin. Niin mulla se menee sillä, että kun mulla on ne tietyt ruoka-aineet. Jos mä nyt esimerkiksi noudatan nyt vaikka sitä PT:n tekemää ruokavaliota, mikä mulla on, minkä mä oon kaikista parhaimmaksi havainnut itselleni, niin pulleja kuin minä vielä olenkin, eikä laihtunut tässä nyt ihan hetken taas mitenkään paljon, mutta anyways. Niin siellähän on tosiaan Timppa laittanut mulle, että mitä mä saan syödä ja mitä niille päivälliselle ja lounaalle, eli lounaalle ja päivälliselle tulee, eli mitä ruoka-aineita ja minkä verran. Mä nyt siis tosiaankin enimmäkseen tarkoitan nimenomaan niin kuin sitä lounasta ja päivällistä. Mä sitten niin kuin ihan kaikessa yksinkertaisuudessaan, jos mä teen nyt vaikka 7 päivälle tai 7 ruoka-annosta vaikka esimerkiksi, niin siellä kun on se riisin määrä, niin se kertaa 7. Punnitsen siinä ruokavaalasen ja sitten kattilaa ja vettä ja suolaa ja tälleen näin. Ja sittenhän mulla yleensä on sitten siinä 1 paketti jauhelihaa ja sitten 1 paketti kanaa. Ei siinä ole muuta kuin kypsentää vasta ne lihat ja keittää sen riisi ja joskus harvemmin kylläkin pastaa keitän tai sitten on pottuakin. Peruna on kyllä nyt alkanut maistua aika hyvälle tauon jälkeen tässä. Ja sitten tosiaan ne kasvikset siihen kylkeen. Niin kaikki ne mittailee ja laittaa sitten niihin rasioihin valmiiksi. Niin sulla on sitten aina siinä purkissa sitten valmiina se 1 ruoka-annos, minkä sä sitten, kun sulla se lounas tai päivällisaika tulee, niin sä otat sen purkin tosiaan sieltä ja sitten veät sen naaman. Niin sulla on siinä niin kaikki valmiina, että sun ei tarvitse mitään ruveta niin punnihtee siinä erikseen, vaan sä voit vaan keskittyä olennaiseen, eli siihen syömiseen.
Tietenkinhän on hyvä välillä ottaa niitä tuoreita kasviksia ja vihanneksia ja tälleen. Niin teen myös sitä aika paljon, että mulla on vaan pelkästään niin vaikka se riisi ja kana siinä pöntössä valmiiksi, että sitten mä avaan siinä äkkiä pilikon jotakin vihanneksia sitten siihen lautaselle, kun siinähän ei kauaa siis mene. Niin, silleen. Ja tosiaan, niin kuin tuossa jo totesin, niin jos mulla ei ole valmiina niitä ruokia, niin on kyllä kieltämättä aika haastavaa sitten se homma. Toki ei se välttämättä kaikkien kohdalla päde, mutta mitä on nyt lukenut aika monen tyypin blogia, jotka on pudottanut tosi paljon painoa. Tai semmoset, jotka vaikka kilpailee keurakennuksessa tai bodyfitnessissä tai bikinissä tai missä nyt sitten ikinä kilpaileekaan, niin se on niinku ihan ehdoton se, että ne ruuat on valmiina. Sitten siellä kaapissa. Ja kuten totesin siinä aikaisemmassa videossa, niin se ei välttämättä ole sitten pelkästään sillä, että kun sä oot sillä dieetillä tai laihutat, niin silloin, että ne ruuat on sulla sillä valmiina. Vaan kyllä se mun mielestä varmaan voi niinku ihan muutenkin vaan olla hyvä. Ihan vaikka siinä ylläpitovaiheessa, kun sä oot vaikka päässytkin sinne tavoitepainoon. Koska se helppous ainakin mulla siinä on semmonen. Toki on se nyt aina tietenkin parempaa, kun sä sen ruoan sinä teet ja se niinku, että se ei ole mitään pakastettua tai semmoista jääkaapissa päivän pari ollutta, niin toki olisi aina parempaa, kun se ruoka tehdään niin heti näin ja se on siinä, niin kuin, tiedättekö, näin valaa. Tää mä nyt taas selitä. No joo, mutta ehkä joku saattoi ymmärtääkin, mitä mä tarkoitin. Kyllähän mäkin siis teen sitä, että jos mulla on vaikka tällä, että kun mulla on vapaapäivät tässä sitten, kun on näitä vapaita. Ne sanat taas jo ihan sekaisin, kun mä en tiedä, mitä mä selitän. Niin, kun on vaikka vapaapäivä, niin kyllä mä silloin niinku saatan tehdä jotain spesiaalimpaa ja sitten syödä siinä heti sen ruoan, kun se on tehty. Eikä sitä sitten välttämättä niinku jää enää seuraavalle päivälle. Esimerkkinä on vaikka niinku itse tehdyt lohkoperunat ja sitten lihapullat, mitä pyörittelen siitä jauhelihasta, niin se on semmonen ruoka, minkä mä voin niinku tehdä, että se passaa siihen mun ruokavalioon. Mutta sitten just varsinkin ne perunat, niin eipä ne nyt ole enää kovin hääveä sitten seuraavana päivänä ne lohkoperunat, jos ne lämmittää. Niin, että ei sitä aina tarvitse syödä välttämättä sitä purkista, mutta muuten tällään niinku arkena, jos on kiireisempää ja tälleen, niin se helpottaa kummasti.